marches. This is fixing to be a big year for us. You ask too many questions. You undercover or something? Tervehdys taas, hyvät katsojat. Tänään meillä on tarjolla Lassen ja Maijan etsivä toimistoa. Sitten vaihdetaan isommalle vaihteelle ja päästetään ikinuori Tomppa eli Tom Cruise vapaaksi elokuvassa Mission Impossible Fallout. Monesti puhutaan, kun ei suomalaisia näyttelijöitä kovin paljon näy Hollywood-leffoissa, mutta nyt nähdään, sillä Jasper Pääkkönen näyttelee yhtä avainroolia elokuvassa Black K. Glansman, jonka tarina perustuu tositapahtumiin. Aloitetaan varovaisesti näin lomien jälkeen lasten ja nuorten elokuvalla. Lasse Maijan etsivä toimisto, ensimmäinen arvoitus. Olkaapas hyvät. Ensimmäistä kertaa maailman historiassa hammarabin kilpailu pidetään Paulilan koulussa! Kato, wow, hammarabin kirja. Arvo varmaan monta miljoonaa. Kirja on poissa! Me voidaan ratkaista tää. Hyvä on. Maija. Lasse. No, ketä te epäilette varkaaksi? Epäilty numero 1. Talkkari. Karpanen. Se kuoli. Numero 2. Kirjastonhoitaja. Se vanha kirja on hauras. Ja minun. Numero 3. Huomitsä, Lasse. Enkunopettaja. Viimeisenä, mutta ei todellakaan vähäisimpänä. Uusi liikkaope. Entäs rehtori? Rehtorissa on jotain hämärää, se on varmaa. Kaikkia on syytä epäillä. Hankala tapaus. Lasse Maijan etsivä toimisto, ensimmäinen arvoitus, elokuva tuo suositun lasten dekkarisarjan ensimmäistä kertaa valkokankaille suomeksi puhuttuna. Elokuva kertoo, miten kaikki sai alkunsa, miten Lasse ja Maija tapaavat ja mikä on ensimmäinen arvoitus, joka saa heidät perustamaan oman etsivä toimistonsa. Seikkailu alkaa, kun arvokas Hammurabin kirja varastetaan Vallilan koulusta. Kirja pitää sisällään salaisuuden ja pian kaikki koulussa ovat epäiltyjä. Arveluttava talkkari, liikunnanopettaja tiukassa jumppasussaan, omituinen kirjastonhoitaja, jopa rehtori Brynolfsson. Juoni tiivistyy ja Lasse ja Maija ovat hankalan pulman edessä. Onnistuvatko he ratkaisemaan ihka ensimmäisen arvoituksensa? Elokuvan on ohjannut Sulsidanista tuttu Josephine Bornebusch ja rooleissa nähdään muun muassa Jonas Karlsson, joka on tuttu näyttelijä elokuvasta Vadelmavene pakolainen. Johanne Ronneborg muistetaan Sulsidan TV-sarjasta sekä mukana myös mainiot lapsinäyttelijät Esther Vuori ja Frank Dorsin. Lasse Maijan etsivä toimisto Killirea-sarjan on kirjoittanut Martin Widmark, joka on yksi Ruotsin suosituimmista lastenkirjailijoista. Suomessakin suosittua kirjasarjaa julkaisee suomeksi Tammi. Go, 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 go! Which way, Benji? Okay, go straight. Straight, straight, straight. Now turn right. Now? Yes, go right. Are you sure? Yes, sir. No, it's left. Turn left. Sorry, I had the street lock on. What are you waiting for? I'm jumping out a window. Oh, sorry. Good luck. Esitän kysymyksen sinulle heti tähän alkuun. Muistatko, kuinka monta Mission Impossible-leffaa on tehty? No ainakin 3, 4, 5. Ja nyt on kuudesosa nimeltään Mission Impossible Fallout. Ensimmäinen Mission Impossible-leffa ilmestyi vuonna 1996 ja siitä muutamia vuosia viiveellä on seurannut aina uusia missioleffoja. Tom Cruise on ollut jokaisessa elokuvassa rooli nimeltään Ethan Hunt. Tomppa on myös tuottajana jokaisessa leffassa. Ja hei, meinasi unohtua, on myös se toinenkin näyttelijä, joka on ollut mukana jokaisessa missioleffassa, eli Wing Rames ja rooli nimeltään Luther Stigel. Hän on muuten se värillinen kaveri, joka hoitaa tekniikkaa ja on Cruisen tukena taustalla. Mielestäni ilman tätä kaksikkoa ei ole Mission Impossible-leffasarjaa olemassakaan. Mission Impossible Fallout lähtee käyntiin totuttuun kaavaan, jossa Tompalta kysytään, otatko vastaan tämän tehtävän ja niin edelleen. Kyseessä on suhteellisen monimutkainen juoni, mutta lyhykäisyydessään pahikset aikovat räjäyttää 3 ydinpommia haluten tuhota hyvin paljon ihmisiä, ainakin kolmanneksen koko ihmiskunnasta.
Tomppa IMF-tiimeinen epäonnistuu 3 plutonium-ydinpommimateriaalin takaisin hankkimisessa. Cruise joutuu valitsemaan oman tiiminsä ja pommin välillä, mutta oma tiimi on kaikki kaikessa, eli tehtävä epäonnistuu. Tämä virhe täytyy korjata, mutta soppaan liittyy myös sitä ja tätä sopivassa suhteessa. En avaa enempää juonenkulkua, mutta voin vain todeta, että liikkeellä on nimekästä tekijäporukkaa ja se näkyy jäljessä leffan jokaisella tasolla. Jos minulla olisi kaikki valta päättää, mitä elokuvasta voisi ottaa pois ja lisätä siihen jotain, niin ei nyt heti ensi-istumalta tai siis seisomalta tule mitään sellaista mieleen. Elokuva oli onnistunut kokonaisuus, jonka tarina jaksaa kantaa loppuun asti. There cannot be peace without first a great suffering. The greater the suffering, the greater the peace. It's coming. It's coming. And the blood will be on your hands. This is the CIA's mission. My man goes, or no one goes. You use a scalpel. I prefer a hammer. If you can't take the heat, don't light the fuse. This is a bad idea. Is it ever a good one? Honestly. Shoot up. You down, but for real, you might as well give up now. You don't understand what you're involved in. CIA's been infiltrated. I don't trust Walker. I don't trust anybody outside of this room. We're gonna have to go it alone. You go rogue, he's been authorized to hunt you down and kill you. That's the job. No hard feelings. How'd you get the car? When the clock stops, Ethan Hunt will lose everyone he ever cared about. Run for your life. Accept it, Ethan. You've lost this one. What's done is done. What's done is done when we say it's done. Ethan, where are you? I'm in a helicopter. But you can fly a helicopter. Showtime. Leffa on kuvattu ympäri maailmaa, aina Uusi-Seelantia myöten. Tämä 6. mission leffa on samalla myös kallein sarjan leffoista, eli 178 miljoonaa taalaa. Vertailun vuoksi sarjan ensimmäinen osa maksoi vuodelta 1996 80 miljoonaa taalaa. Suosittelen erittäin lämpimästi tätä kaikille toiminnan nälkäisille katsojille ja miksei muillekin, sillä leffassa oli myös toiminnan ohessa rakkautta ja toisista välittämistä, siis välittämistä ja sanomaa, vaikkei ehkä heti uskoisi. Suosittu ulkomaalainen leffa-arvostelusivusto Rotten Tomatoes antoi tälle leffalle 97%, joka on huikean korkea ja samalla paras arvostelu kaikista mission leffoista. Minä annan myös korkeat tähdet, eli täydet 5, ja ei muuta kuin lippuja varaamaan elokuvateattereihin. There's never been a black cop in this city. We think you might be the man to open things up around here. Hello, this is Ron Stallworth calling. Who am I speaking with? This is David Duke. Grand Wizard of the Ku Klux Klan. That David Duke? God. Last time I checked. What can I do you for? Well, since you asked, I hate blacks. I hate Jews, Mexicans and Irish, Italians and Chinese. But my mouth to God's ears, I really hate those black rats. And anyone else, really, that doesn't have pure white Aryan blood running through their veins. I'm happy to be talking to a true white American. God bless white America. Olisitko uskonut, että Jasper Pääkkösestä on kehkeytynyt näyttelijä, joka kelpaa Hollywood-elokuviin ja on siinä vielä erityisen hyvä? Minä kyllä uskoin, sillä Jasperissa on sitä jotain, jota ei kyllä monesta näyttelijästä löydy. Jasper näyttelee yhtä avainroolia Spike Leen uutuuselokuvassa Black Dog Glansman. Se, mikä tästä leffasta tekee erityisen vaikuttavan, on, että tarina perustuu tositapahtumiin, eli tarina kertoo afroamerikkalaisesta poliisista, joka onnistuu soluttautumaan Ku Klux Klaniin.
Eletään 70-luvun alkua ja amerikkalaista yhteiskuntaa myllertää taistelu kansalaisoikeuksista ja taitaa sen myllertää vielä tänäkin päivänä. Ron Stallworth, jota näyttelee John David Washington, palkataan Colorado Springsin poliisilaitoksen ensimmäiseksi afroamerikkalaiseksi poliisiksi. Muut poliisit eivät heti ihan sulata mustaa poliisia valkoisten joukossa. Stallworth tarttuu kuitenkin päättäväisesti omaan poliisitoimeen ja ottaa tähtäimekseen Ku Klux Klanin sisäpiirin soluttautumisen. Stallworth esiintyy rotusorron kannattajana ja onnistuu pääsemään klaanin ytimen asti. Hän jopa ystävystyy klaanin johtajan David Duken kanssa. Jasper Pääkkönen esittää klaanin pahapoikaa, joka on epäluuloinen alusta asti uuteen tulokkaaseen eli Stallworthiin. Voiko väkivaltaa ja toisen alistamista perustella millään tavoin? No, ei tietenkään. The KKK is planning an attack. How do you propose to make this investigation? We'll establish contact over the phone. We'll need a white officer to play me when they meet face to face. You for the white race, Ron? Oh, hell yeah. So there becomes a combined Ron Stallworth. Can you do that? With the right white man, we can do anything. When's the last time they let a rookie lead an investigation? Oh, that's right. Never. Okay, become his friend. Let's get invited back. So what kind of stuff do you guys do? Cross burnings, marches. This is fixing to be a big year for us. You ask too many questions. You undercover or something? We must unite and organize to fight racism. Are you down for the liberation of black people? Power to the people. All power to all the people. All power to all the people. That's right, sister. For you, it's a crusade. For me, it's a job. You're Jewish. That hatred, doesn't that piss you off? You're taking this Jew lie detector test. Why are you acting like you ain't got skin in the game? I'm telling you, the wars are coming. Black power! Black power! Knights of the Ku Klux Klan. That's us. Stallworth brothers. We're on a roll, baby. America first. America first. America first. If I would have known this was a clan, you know, I wouldn't have taken this mother. Black Ku Klux Klan on uskoakseni aika totuudenmukainen leffa, ja se uskaltaa ottaa reilusti kantaa rotujen väliseen tasa-arvoon. Black Ku Klux Klan sai maailman ensi-iltansa Cannesin elokuvajuhlien kilpasarjassa toukokuussa ja palkittiin Grand Prixillä. Annan elokuvalleen 4 tähteä. Kiitos taas mielenkiinnosta elokuvia kohtaan. Tästä syksystä on tulossa elokuvan täyteinen, eli luvassa on paljon hyviä leffoja. Ensi kerralla muun muassa Mila Kunisin ja Kate McKinnonin tähdittämät ja Spy Who Dumped Me. Näemme myös kovaotteista toimintaa leffoissa The Equalizer 2 ja Mile 22. On meillä yksi rauhallisempi leffa, eli Fakiri, joka juuttui vaatekauppiin. Katso filmirukka, niin tiedät millaisista leffoista on kyse. Moi moi!